No niin, hyvät piirustusluokkalaiset. Olemme tänään kokoontuneet tekemään maailman parhaat piirustushiilet. Ohjeet löytyivät Cennino Cenninin kirjasta, kirja maalaustaiteesta, joka ilmestyi 1300-1400-luvun vaihteessa. Luku. Miten tehdään hyvät, täydelliset, hienot piirustushiilet? Ennen kuin jatkamme, haluan näyttää sinulle, miten tehdään piirustushiilet. Ota joitakin pajukeppejä, kuivia ja sileitä, ja paloittele ne kämmenen tai mikäli haluat 4 sormen leveyden mittaisiksi pätkiksi. Sitten paloittele ne pitkittäin halkomalla, ikään kuin tekisit rikkitikkuja, ja laita ne nipuiksi. Samoin kuin tikutkin laitetaan. Mutta sitä ennen vuole ne sileiksi ja kärjistä sukkulamaisiksi. Sitten sidon ne kimpuiksi 3 kohdasta, ohuella kupari- tai rautalangalla, keskeltä ja kummastakin päästä. Ota nyt uusi käyttämätön savipata ja asettele tikkuja siihen, kunnes se on täynnä. Painele sitten kanneksi savea, jotta sisältä ei pääsisi lainkaan savua ulos. Lähde sitten illansuussa leipurin luo, kun hän on lopettanut työnsä. Pane patasis leivinuuniin ja anna se jäädä sinne aamuun asti. Katso sitten, ovatko hiilet palaneet kunnolla mustiksi. Ellei, on pata pantava uuniin uudelleen, kunnes ovat valmiita. No mistä voit nähdä, ovatko ne hyviä? Ota niistä 1 ja piirrä pergamentille tai liimapaperille tai värilliselle paperille tai puulevylle, joka on pohjustettu kipsillä. Ja jos näet, että hiili toimii, niin se on hyvää. Jos se on palanut liikaa, se ei tartu siihen mihin piirrät ja hajoaa murusiksi. Neuvon sinulle vielä toisen tavan tehdä hiiliä. Ota pieni savipata. Sulje se kuten edellä. Pane se illalla tulelle. Peitä tuli tuhkalla ja mene nukkumaan. Aamulla hiilet ovat palaneet. Samalla tavoin voit tehdä isoja hiiliä ja pieniä ja tee miten haluat. Sillä parempia hiiliä ei ole koko maailmassa. Parhaat hiilet. Maailman parhaat. Sen mukaan tehdään. Sen mukaan tehdään. Täällä Nahkelassa ei taida nyt leipureita olla. Ei ole leipureita. Meidän pitää tehdä tämä ihan itse. Ei voida käyttää eli leipuria. Ei haittaa. Tämä nuotio sitten täytyy sytyttää. Joo. Illalla. Ja lähdetään nyt varmaan hakemaan niitä hiiliä tai puita, mistä Puita haetaan nyt. Joo. Ja siinä on aika hyvä kans sieltä takana. Tämähän on metsänhoitoa sama. Joo. Tai oikeastaan pellonpientarien hoitoa. Joo. Mutta No, täällä on kuivia pajuita takana. Kuivaa ja tuoretta. Ei sellaisia kuin millaisella hiilen. kuivaa ja tuoretta. Voidaan kokeilla kumpaakin. Oliko tää pihlaja valmis? Tää on hyvä tavara. Joo, tiedät. Tossakin olisi aika okkasia. Otetaanko me niitä tuoreita kanssa? Muutaman tuoreen voisi kyllä ottaa. Me viimeksi tehtiin siitä tuoreesta. Joo. Tuliko siitä hyvää? No kaikki ei tullut hiileksi yön aikana. Joo, Että... niitä se vaatii pidemmän ajan vai? Eiköhän nää nyt riitä meille jo näistä meidän padatteista. Niin padat tulee täyteen. Mä laitan nyt pienen kolon tähän, niin sitten... Mutta anna miehet kaivaa, kun ne on niin vahvaa. Niin ne ois kyllä. Sainko mä sen risukapan? Se on sellaista kuivaa. Mitä tohnaa toi? Se on tämmöistä massaa. Ai joo. Sitten Tuoreita, halkoista nyt se niin resepti. kato, ne kuivaa sitten nopeammin, kun ne halkaisee. Ai jos ne ottaa semmosen ison ruuan ja... Näin. Niin, Tuliko hieno? Tuli hieno. tuli hieno. Parantaa sitä. Isoja. Katsotaan niin paljon kuin pataa vaan. Nyt tehkää jotain puumerkkiä, ettei... Kokeillaan tämmöistä koivusta puuta, joka on näköjään maalattu. Pannaan tämmöiseen massakoteloon tää. Saattaa olla liian kovaa puuta tähän hommaan, mutta kokeillaan.
Joo, mä äsken leikkelin siitä. Näitä pitää ruveta netissä myymään sitten. Willow charcoal. Mikä sillä on oikein kädessä tuolla Hangolla? Pekka laittaa vetoketjut, mitä kuvataan. Joo. Ai noitakin voi paistaa. Ai. Viinipullon korkki. Siellä on Pitäis sinne laittaa tommosia? Onko sekin Hannu kokeilee. Hannu on Pelle Peloton. Mitä ne oli? Viinipullon korkki. Tulee paras musta viini tuommoista ihan luonnonkorkista. Vai jonkun semmosen keräämisen. Keräämisen kyntää. Niin. Joo. Aamukipat. Niin siellä syntyisi kyllä rakua tuolla. Joitakin Lapin kuntia. Aika hyvä. Nyt tuli kyllä tiivis. 10 tuntia satti. Vai niinku rosvopaistin tekko. Ehkä täällä Etelä-Suomessa onnistuu, kun täällä on niin. Ihan rutistunut noin kieleksi. Eka hiili on valmis. Oho. Oi, miten kaunis siitä tuli. Jos rakastat kylmää puuta, esineitä, kirjojen kansia, auton ovia, ihmisen kuorta, en tule sinun kanssasi meren rantaan, enkä piirrä kuvaasi hiekkaan. Jos rakastat tikkunoita, hopeatuoppeja, soopeliturkkeja, nahkaselkäistä vieraskirtaa. Minä hymyilen sinulle kadun poikki, mutta en lähde kanssasi hienoon paikkaan syömään hanhen rintaa. Jos rakastat purjehtimista, kaukomatkoja Kanarian saarta, pois sinä lähdet ja minä pysyn täällä. Ja muistelen sinua kaipaamatta aamua, jolloin tuuli puhalsi hiuksissani ja vei sinun kuvasi. Jos rakastat seteleitä, minä autan sinua luopumaan niistä ja annan sinulle kaiken, minkä tahdot. Mutta sydäntäni en anna. Jos rakastat liikaa kirjoja, minä kysyn sinulta, miten käy minun, kun tunnet minut kannesta kanteen. Ja juoneni lakkaavat kiinnostamasta ja muistat ulkoa kaiken.
Ei kokeiltaan. On lämpö. Joo, ja se lämpenee vaan alas. Niin, kahvaa siinä. Lämmitys tiivistyy. Täällä on vaan varoa, että ei mene se Hannon penaali siellä. Sehän on hyvän näköinen. Oho, Ne on niitä koivuhiiliä. Pieniksi on mennyt. Tää on hyvä. Se oli jo vähän irti. Oi! onpa. Oi, miten kauniita. Tosi Kyllä kauniita. kohtaa niin kyllä pyrkiä, koska tässä on nyt se, että voi tänne mennä. Joo, hienoa, joo. Tarisee siihen malliin, että lähtee. No niin. Nyt? Oi mitkä huurut, savut, kaasut, mitkä sieltä tulee? Ei oo timantteja. Ei ole timanttia. Oi miten kaunis. Kato, ne korkit on, ne mennyt ihan samaan. Onpa korkittako on mennyt murusiksi? Ei kai. Tai joku on muruja, joo. Onpa kauniin näköinen. Korkit on pysynyt kyllä ihan saman kokoisena kuin ne On tosi laittaa. kuumia. Hyvä olus. Ihan niinku kruunut välineitä. Voi mene. Tässä on paju. Mutta on se kuori jäänyt. Se on pajua testattavaksi. Ja sillä kun on ihan Pikkasen kovempaa tää. Joo, ihana musta. Siinä kirjassahan luvattiin maailman parhaat hiilet. Maailman parhaat, niin kyllä nyt täytyy sanoa, että maailman parhaat on. Joo. Ihanat hiilet tuli, ihan superhyvät. Niinku ihan kertakaikkisen täydelliset hiilet on kyllä. Eikä tarvitse pelätä, että katkeaa. Aika tukeva on. Tulipas hyvää jälkeen. Toikin on niin kaunis toi meidän työmaa tossa. Se on tosi hienon näköinen.